sijoitussädeympyrän käyttö ja automaattisen paloilmoitin kaavion perusteet. Mulla on tässä tämmöinen käytävä ja mä sijoitan siihen muutamia paloilmasimia. Mulla on nyt täältä symbolivalikosta valmiiksi jo katsottu paloilmoittimia ja tässä on tämmöinen optinen savuilmasin. Ennen kuin mä sijoitan sitä kuvaan, mä valitsen täältä sijoitussädevalikosta sijoitusympyrän piirto päälle. Noin kaksi ensimmäistä tosta. Sitten tosta kolmannesta mä valitsen, että se on 6 metriä. OK. Ja sitten mä voin laittaa myös täälle piirrä pysyvästi kuvaan. Sen jälkeen, kun mä oon ne tosta valinnut nämä vaihtoehdot, niin mä tuplaklikkaan tätä optista savuilmasinta ja lähden sijoittamaan niitä nyt tähän käytävälle. Mä laitan niitä nyt tähän muutaman mallin vuoksi sopivin välein. Näin. Ja nyt nähdään, että siinä on kivasti, ei jää katveita mihinkään kohtaan, eli ilmasin välit oli ihan sopivia. Mä painan Eskiä. Siinä on ne ilmasimet kuvassa ja tuolta mä voin käydä klikkaamassa, että vielä et piirrä kuvaan noin, niin saadaan ne tuohon takaisin näkyville. Jos tähän halutaan tehdä vielä semmoinen kaavio, tässä on pieni automaattiominaisuus, mitä voi hyödyntää. Pitää ensin mennä täältä layoutista piirtämään tuohon kaapeli. Mä piirrän tuohon nyt noiden välille ihan tuosta moniviivalla ja korkeudeksi laitan vaikka nyt tuon katon ja tuosta piirrän tämmöisellä viivalla, missä väistetään tota osoitemerkki eli vasenta ja vasenta tuossa Eskiä sitten lopuksi. Tolla tavalla. Ja silloin kun meillä on tilaa, siellä on ilmasimia ja kaapelointia, niin täältä Single Line -valikosta löytyy tämmöinen silmukkakaavio, jonka avulla pystyy tuosta tekemään semmoisen perusrungon, jonka myöhemmin voi täydentää sitten paloilmoitin kaavioksi. Eli valitaan silmukkakaavio. Tuossa voidaan määritellä, että montako per rivi ja rivivälit ja sarakevälit ja mihin kuvaan tämä tehdään. Mä teen nyt tässä tämän tähän samaan kuvaan. OK. Se pyytää valitsemaan yhden paloilmasimista. Mä painan tuossa vasenta. Ja nyt se kysyy aloituspistettä, niin mä painan tuossa vasenta. Ja tällä tavalla se lähtisi tosiaan luomaan sen meidän valitun matriisin mukaista kaaviota, joka pitää sitten jatkomuokata valmiiksi kaavioksi. Eli tässä sijoitussädeympyrän ja paloilmoitin kaavion perusteet.